Moi! Tänään saat vinkit siihen, miten sä voit hyödyntää tekoälytyökaluja sellaisessa tilanteessa, jossa tarvit kuvia somepostauksia tai vaikka blogiin, mutta et löydä kuvapankkikuvissa itselle sopivaa tai jostain muusta syystä et halua käyttää valmiita kuvapankkikuvia, etkä myöskään ehdi tai pysty järjestämään valokuvaussessiota, niin testataan 4 eri tekoälytyökalua ja katsotaan, että millä saadaan aikaiseksi parhaat kuvat. Videon lopussa on sitten myös ohje siihen, että miten saat semmoisen maksuttoman koosteen näistä testatuista työkaluista. Siinä koosteesta löytyy sitten kaikkien plussia ja miinuksia ja hintavertailu. Mulla olisi tässä ihan oikea keissi, eli ystäväni oli tekemässä verkkosivuja ja tarvitsi sinne kuvan tällaisella kuvaustekstillä. Eli suomennettuna kaunis maisemakuva, jossa miehiä ja naisia juoksee vuorenrinteellä merimaisemassa. Mä haluan nyt ensin demota tämän ongelman, mikä näiden kuvapankkikuvien kanssa tulee. Tässä on Unsplash, joka on siis maksuton kuvapankki. Paitsi, että siellä on osassa noissa kuvia tuommoinen plusmerkki, joka tarkoittaa, että se kuva onkin sitten maksullinen. Ja täältä jos nyt hakee tällä äsken mainitulla promptilla, niin alkaa tulemaan tämmöisiä merikuvia. Tossa nyt on jotain kävelijöitä vuoren huipulla, mutta se on just tuommoinen maksullinen kuva. Täältä näkee hinnoittelut, mutta täytyy ottaa huomioon, että hinnan lisäksi näissä voi olla erilaisia rajoituksia siitä, että missä saa käyttää, pitääkö kuvaa ja mainita. Ja lisäksi sä et voi olla koskaan varma, että missä kaikkialla muilla nettisivuilla sitä samaa kuvaa käytetään. Eli se ei koskaan ole sun oma yksin oikeudella. Lähdetään testaamaan nyt niitä 4 työkalua. Sitten kaikille annetaan ihan sama prompti, tai jos ei anneta samaa promptia, niin perustelen miksi. Ja lähdetään testaamaan halvimmasta vaihtoehdosta kalliimpaan. Ja ensimmäinen työkalu onkin sitten ihan konkreettinen säästövinkki. Sä oot saattanut kuulla, että jos sulla on maksullinen ChatGPT Plus, niin se pystyy tekemään kuvia Dallen avulla. Mutta Bing Chat, joka on taas maksuton työkalu, ja Microsoftin omistama tekee ihan sillä samalla Dallella kuvia ilmaiseksi. Tässä on nyt se ilmainen ChatGPT, jossa ei ole siis Dallea mukana. Jos siltä kysyy, että osaatko tehdä kuvia, niin se kyllä vakuuttaa, että se osaa. Mutta sitten kun sille syötään sen promptin, positiivista on muuten, että tässähän voi promptin syöttää myös suomen kielellä, niin se alkaa palastelemaan, että mistä elementeistä se kuva koostuu. Ja nyt jos olisi se maksullinen ChatGPT-versio, niin se auttaisi tämä palastelu sitä Dallea rakentamaan sen kuvan tavallaan eri leijerit. Ja sitten sä voisit myös kommentoida vähän niin kuin leijeri leijerillä, että no ei, toi tausta voisi olla kuitenkin tämmöinen ja näin. Mutta sitten taas kun vedän tämän ilmaisen ChatGPT:n piirustustaitoihin, niin täytyy sanoa, että yllätys on melkomoinen. Tadaa! Siinä on kuva. Eikö ole komea? Ja tässä sitten näkee tämänhetkisen hinnoittelun, että tuo plus, jolla saisi siis Dallella kuvia tehtyä, eli niitä parempia kuvia tehtyä, se maksaa 20 € kuussa. Ei kannata pelkkien kuvien takia ostaa, koska tosiaan niitä kuvia saa ilmaiseksi Bing Chatilla. Sä saat tämän Bing Chatin käyttöön niin, että sä lataat ensin itsellesi Microsoft Edge-selaimen, jolloin tuonne sivuun aukeaa tuonne chat-ikkunalle voi antaa suomen kielellä promptin. Ja tässä on nyt sen chatin luomia kuvia. Onhan nämä nyt jo todella hienoja. Mutta se, mikä tässä on rajoitteena, niin tämä tekee ainoastaan tällaisia piirrostyylisiä kuvia. Sille jos pyytää, että voisitko tehdä vähän fotorealistisimpia, niin se vastaa suoraan, että hän osaa tehdä vain piirroksia. Tälle ei myöskään voi neuvoa, että tee vaakakuva, vaan se tekee aina tämmöisiä neliöitä. Eli ne on sen heikkoudet. Mutta toisaalta, jos sä tarvit, jos sun kuvituskuva-idea on sellainen, että se on vaikka sarjakuvakuva tai muu piirroskuva, niin sittenhän tää on ihan loistava maksuton työkalu sellaisiin kuvituksiin. Oot saattanut kuulla, että myös Canva käyttää Dallea.
Mä en ole ihan varma, onko myös se Canvan maksuton versio semmoinen, missä näitä kuvia voi generoida, mutta sille ei oikeastaan väliä, koska katsotaanpas näitä tuloksia. Canvassa lähdetään liikkeelle siitä, että ensin luodaan tämmöinen tyhjä pohja siinä koossa, mikä se sun kuvan tarve nyt onkaan kooltaan. Sen jälkeen täältä vasemmasta reunasta haetaan tämä Dalle-työkalu. Ja sitten tähän kenttään ihan samalla lailla kuin muissakin noissa työkaluissa, niin voi laittaa promptin. Päätin kokeilla suomeksi, että osaakohan puhua suomea. Aika nopeasti tämä rupeaa ruksuttamaan, mutta tässäkin jo näkyy oikeastaan tästä esikatseluruudusta, että tämäkin tekee nyt samalla lailla neliökuvia kuin se äskeinen Bing, eli näitä ei pysty skaalaamaan millään promptilla vaakakuviksi. Näyttää tässä vielä hyvältä, mutta sitten kun vedät tähän pohjaan ja suurennat, että no mitäs siellä kuvassa onkaan, että pitäis siellä on näitä räpylöitä pystyssä ja näin, niin alkaa vähän näyttää silleen kulmikkailta. Ja sit kun zoomaat niin kuin lähemmäs, että jos tää nyt olisi vaikka sun blogikuva, niin eihän nää ole niin kuin ollenkaan niin kuin osa ihmisiä, että tää on tämmöistä ihmesuttua ja sykeröä. Eli nää on kyllä mun mielestä niin kuin käyttökelvottomia kuvia, mitä tää luo, ellei sä käytä niitä sit jotenkin postimerkin kokoisena. Vein tuohon vielä varultaan toisenkin kuvan, ajattelin, että jos tuo vaan tuo ensimmäinen oli huono, mutta ihan yhtä lailla omituisia nämäkin hahmot on, että kyllä ne aika kaukana semmoista luonnollista ihmishahmosta ovat. Eli tämän takia mun mielestä ei ole väliä, että onko se nyt maksuton vai maksullinen Canva, koska mulla on nyt maksullinen ja silti tää on näin huono. No miksi se on, kun se on se sama työkalu, niin tässä on Dallen aikaisempi, vanhempi versio. Eli se Bing Chat on parempi. Canvan eduksi voidaan kuitenkin laskea se, että täällä on iso varasto kuvapankkikuvia. Eli tää on sitten yksi vaihtoehto, jos sä et halua AI-generoida kuvia, niin käyttää täältä kuvapankkikuvia. Pilkastaas niitä. Canvan kuvapankkikuvia katellessani aika nopeasti huomaa, että niissä on monessa tämmöinen kruunumerkintä siinä kuvan päällä, joka tarkoittaa, että se kuva on maksullinen, että sitä ei saa sillä Canvan ilmaisella lisenssillä. Canva maksaa 110 euroa vuodessa, eli vähän päälle 9 euroa kuukaudessa. Mutta näissä on tosiaan ihan samanlaisia sitten kysymykset edessä kuin muissakin kuvapankkikuvissa, että kuinka laajat oikeudet ja ne kannattaa tarkastaa, eikä nämä ole sulle sitten yksioikeudella. Vaikka mä en todellakaan nyt Canvaa suosittele tekoälykuvien tekoon, niin muutenhan se on ihan hirveän näppärä peli. Sillä ilmaisversiollakin niin sä saat käytössä hirveän määrän valmiita taittotempleittejä. Ja sit sillä maksullisella versiolla sen parhaat edut on se, että jos sä teet vaikka joku neliömuotoisen kuvan, niin napin painalluksella sä voit tehdä siitä eri kokoisia muunnelmia. Ja tosiaan se tarjoaa kaikki nuo kuvapankkikuvat, mitä siellä on, niin kuuluu siihen vuosimaksuun. Eli siellä ei tarvitse joka kuvasta sitten maksaa erikseen. Siellä on myös helppo luoda brändimalleja, säilyttää omat brändivärit ja brändifontit siellä ja jakaa niitä dokumentteja myös muille käyttäjille. Eli jos et vielä käytä, niin ota käyttöön ihmeessä. Kolmantena työkaluna testataan Midjourneyta. Ja mulla on tästä käytössä tämä maksullinen versio. Ja sille voi syöttää mieluiten prompti englanniksi. Ja sitten semmoinen, mitä mä laitoin sinne nyt lisänä, niin mä laitoin sinne sen, että mä haluan tämmöisen fotorealistisen kuvan. Ja sitten laitoin tommosen promptipätkän, millä saa määriteltyä, että haluan tämmöisen vaakakuvan. 16:9 muotoiseen kuvaan. Ja se näyttää tuossa prosenttilukuna koko ajan, että kuinka pitkällä se on luonnissa, ja sittenhän ensin tulee tämmöiset hahmotelmat, jotka kehittyy. Ja se todellakin piirtää sulle 4 eri kuvaa, ja ensin niistä tämmöiset pienet versiot, jotka sä voit kurkata, että mikähän niistä olisi paras. Ja sen jälkeen sulla on mahdollisuus joko ladata joku niistä kuista isompana versiona, tai pyytää sitä parantamaan sitä kuvaa jollain tavalla, niin että se vastaisi sun toimeksiantoa paremmin. Mä pyydän nyt ensin tästä ykköskuvasta isomman version, jolloin se tekee siitä niin kuin tarkemman.
Ja sen pystyy tosiaan sitten lataamaan omalle koneelleen käyttöön. Tässä näkee, että tässäkin on vähän tämmöistä piirrosmaisuutta, mutta vähemmän kuitenkin kuin mitä oli siinä Dallessa. Ja tälle voisi vielä antaa semmoisia tarkempiakin prompteja, että millä kameralla kuvattu ja muuta, jolloin siitä tulisi vielä realistisempi. Mutta jotta olisi tämmöinen reilu vertailu, niin annetaan nyt samat promptit. No sitten me voitaisiin toinen kuva täältä pyytää, että se parantaisi sitä. Ja mä vaikka tossa, koska oli semmoisia aika synkkiä pilviä, niin pyytäisin, että teepäs mulle tää sama kuva nyt kirkkaammalla taivaalla. Ja jokainen tämmönen pyyntö, haku, kuluttaa sun tänne palvelun lataamia pisteitä. Ja itse asiassa on hirveän vaikea arvioida, että montako kuvaa saa generoitua. Siitä on semmoisia arviolaskureita, mutta ne aika nopeasti ne omat pisteet hupenee. Joten kannattaa niin kuin etukäteen toisilta katsoa mallia, että minkälaisia prompteja he käyttää ja ottaa sellaisia prompteja itsellesi talteen, jotka on luonut jonkun kuvan tyylin, mistä sä pidät. No katsotaan, muuttuko meidän kuva nyt sitten kirkastaivaisemmaksi vai vieläkö siellä ukkospilvet möyryää. No siellä on vieläkin pilviä, mutta ehkä vähän vähemmän. Tämä on siis tosi taitava peli tekemään kuvia. Tässä pikkusen vaikeuksia voi alkuun tuottaa, että tämä toimii Discord-palvelussa tällä hetkellä ja pitää tosiaan tietää näitä prompt-komentoja, miten niitä kannattaa tehdä. Mutta tästä on tulossa web-versio ja sitä pääsee osa porukasta jo käyttämään, semmoista, jotka on tehnyt paljon kuvia ja se on avautumassa laajemmallekin väelle, jolloin tämän käytöstä tulee sitten varmasti helpompaa. Tällä hetkellä Basic Plan lähtee 10 dollarista, mutta tosiaan vähän vaikea sanoa, että mitä se sisältää, kun se vaan lukee, että se sisältää tätä nopeata GPU-aikaa 3,3 tuntia kuussa, eli sitä aikaa, milloin se generoi sulle kuvia täällä privat-chatissa. Sitten kun sä tiput sen paketin ulkopuolella, niin se joudut menemään semmoiseen yleiseen chattiin, missä on paljon muitakin käyttäjiä ja missä niitä kuvia generoidaan paljon hitaammin. Midjourneyn eduksi vielä sanottakoon, että se osaa tosi monia eri tyylejä. Sille voi tosiaan ihan vaikka kertoa, että Canonin tällä ja tällä mallilla ja tällä linssillä kuvattu kuva ja sitten se yrittää jäljitellä sitä. Tai sille voi vaikka sanoa, että tee Marvel-tyyppisiä hahmoja ja se osaa piirtää niitä. Eli sitä voi tosi tarkasti ohjata sitten, kun osaa. Kannattaa kokeilla. Viimeisenä työkaluna testissä 27 euroa kuussa maksava Photoshop. Photoshop on erityisen tunnettu siitä, että sillä pystyy erittäin näppärästi muokkaamaan ja etenkin sen tekoälytyökalujen avulla jo olemassa olevia kuvia. Poistaa niistä kohtia, muuttaa värityksiä ja kaikkea sellaista. Mutta pettymys oli aikamoinen, nimittäin mä näytän nyt ihan tästä vaan vilautan, minkälaiset oli pelkän promptin avulla tehdyt kuvat, kunnes mä keksin, että miten sillä fotarilla oikeasti niitä kuvia tehdään. Mutta tämmöisiä oli tällä promptilla tyhjälle paperille luodut tekeleet. Mutta tosiaan tämä Photoshop on parhaimmillaan silloin, kun sillä on joku lähtökuva, jota lähdetään muokkaan. Ja silloin, jos semmoista ei ole, niin pitää miettiä niin kuin piirtäisi kuvaa ja aloittaa, että mikä kerros on taimpana kuvassa. Nyt esimerkiksi tässä keissä niin taivas on siellä taimpana. Eli kirjoitin tuohon semmoisen promptin, että luo tähän taivas katsottuna niin kuin kaukaisuudesta. Tämän jälkeen tuohon päälle luodaan sitten yksi leiri, jossa on vuoret ja polku. Sitten luodaan jokainen juoksija erikseen, asetellaan. Ja sitten lopputulos aika kuitenkin työläiden vaiheiden jälkeen, ja tämä ei ole nyt vielä mitenkään hienosti viilattu, mutta näytän, että mitä saa siitä, kun vähän aikaa työstää niitä on aikaiseksi. Otetaan nyt tiivis kertaus, miltä ne kuvat näyttikään ja mikä oli paras. Tässä on maksuttoman PinkChatin tekemä kuva. Tässä on maksuttoman Canvan kuva. Tämä on maksullinen Midjourneyn tekemä kuva.
ja tämä on maksullisella Photoshopilla tehty kuva. Eli kyllähän tämän vertailun tulos oli se, että jos haluat säästää, käytä maksutonta PingChatia, ja jos panostaa, niin sit Midjourney opetteluun. Mä teen nyt niin, että koska tässä tuli ihan älyttömästi infoa, niin mä kokoon semmoisen taulukon, missä on tämän videon kaikki nämä vinkit koottuna yhteen yksinkertaiseen muotoon, mistä voi silmäillä. Ja tästä videon alta kuvaustekstistä löytyy linkki, jota kautta sä pääset lataamaan sen infon. Jos sulla on tiedossa joku ohjelma, joka olisi pitänyt kans ottaa mukaan vertailuun, tai jos nämä ohjelmat päivittyy niin, että kannattaa tehdä uusi vertailu, niin pistähän kommenttia video alle, niin katsotaan, milloin seuraavan kerran testaillaan. Nyt oikein luovaa jatkoa ja tehkää kivoja kuvia. Moikka!